Hei, nimeni on Toni Jyvälä. Saatatte muistaa minut sellaisistakin kaupallisista menestystarinoista, kuten Sivan grillimainos. Terve, kyllä vaan on kurhia ilma. Prisman juustomainos. No en mä kehtaa investoida, kun juustokin on niin kallista. Sekä DNA:n 80s-kampanja. Me otetaan se Wirella. Wire it! Niin sitä vaan tulin sanomaan, että se olisi meikäläisen pärstä taas TV:ssä. Eli I'm back. Oliko hyvä? Oli. Otetaanko vielä uusiksi? Ei oteta.